Hyvää päivää, arvon ihanat katsojat! Se on Tupu täällä taas uuden Pleiakua Inc.-videon parissa. Tykkäsitte tästä todella paljon tuon viime videon niin kuin jälkeen, mitä me katoin, niitä tilastoja. Siis te oikeasti tykkäätte tästä pelistä, se on hyvä. Me tykkään tehdä videoita tästä, joten jatketaan eteenpäin. Pääpeli. Viimeksi me käytiin bakteria läpi, ja nyt me ollaan menossa virukseen. Okei, me on saanut jonkin plusjutun tänne, eli kun me menen tänne. Täällä. Me on täydellisen varma siitä, että mitä nämä tekee, mutta kuivissa ja lämpimissä ilmastoissa me saan bonusta. Joten isketään se geneettinen muuntuma tuonne. Mennään normaalilla. Vähän yli puolet ihmisistä pesee kätensä. Tohtori työskentelee 3 päivää viikossa ja sairaista ei olla kiinnostuneita. Me annan tälle nyt nimeksi Tubu. Se oli ainut ehdotus, jonka minä nopeasti löysin tuolta kommenteista. Jos teillä on täällä siis meidän rullasi kommentteja jonkun 5 minuuttia, niin Tubu oli ainut koronaviruksen lisäksi, jota ehdotettiin. Korona. Eli me ollaan nyt yhdistetty minut ja korona, katsotaan miten tapahtuu. Tääkin on virus samalla tavalla kuin korona, miten sitä aikaisemmin videon ei tarvi olla peloissaan kyseisestä taudista ainakaan tällä hetkellä Suomessa. Noin, mennään pelaamaan. Joo. Me lähdetään liikkeelle. Me voisin lähteä taas Suomesta, mutta me veikkaan, että koska, no, te haluatte sitä, niin me lähden liikkeelle Kiinasta. Toinen päivä helmikuuta 2020, eli tää päivämäärä, milloin me pelaan tätä. Te tiedätte, milloin me kuvaan näitä videoita. Tuborona alkaa Kiinassa. Joo. Samaa juttua kuin aikaisemmin. Joo. Eli mutaatiot pystyy todella nopeasti muuttumaan. Et mitä tää ero tuosta aikaisemmasta? Niin täällä on kai tämmönen. Viral instability, eli siis tämä mun tauti rupeaa pikkuhiljaa. Tämä mun tauti alkaa pikkuhiljaa niinku, mikä se on, muuttumaan itsestään ilman, että mie voin hallita sitä. Ja jos mie yritän peruuttaa sitä, niin se maksaa. Kun aikaisemmin, jos mie yritin peruuttaa asioita, niin mie sain siitä tavaraa itselleni. Mutta nyt tämä mun tauti pystyy muuttumaan itsestään, ja sen takia tämä voi olla suhteellisen vaarallinen minun kannalta, koska lääkärit voi huomata tämän paljon nopeammin, ja siitä voi tulla minulle sitten ongelmia. Duborana alkaa sairastuttaa ihmisiä ympäri maailmaa. Tämä on 20 sairastettu, kohta tämä leviää muihin maihin. Jokaisesta maasta saa käsittääkseni oman pisteen ainakin vähintään yhden kerran, kun se leviää siihen maahan. Tai näihin osiin, minne se leviää. Ja maailma näyttää olevan tällä hetkellä täysin kunnossa. Anemia on tullut tälle mun jutulle, ja tätä minä voi ottaa pois. Ja tämä aiheuttaa sitä, että ihmiset hengästyy nopeammin. Ja tuo tapahtuu itsestään, ja se on silleen, että onnittelut, teit sen onnistuneesti. Joo. Ja me voin käyttää pisteitä evolomaamiseen. Me veikkaan, että me otetaan rotat täältä ensimmäisenä. Ja katsotaan, miten tämä menee. Itse asiassa nopeutetaan tätä huomattavasti, tätä pelin kulkua. Me just tajusin, että me mentiin aika hitaalla. Ja me voin katsoa täältä aina kaikki nämä tiedot, mitä tässä on. Me oltaisiin taas vähän pitemmälle, jos Tubu olisi älynyt laittaa 3-kertaiselle nopeudelle. Ja maapallo ei ole planeetta, tiedemiehet sanovat. Okei. Ja sitten tuossa oli kuin Rio olympialaismysteeri. Mä en ole kauheasti tajunnut tuosta. Okei. Ja tämän videon, kun tämä video tulee julki, niin nehän on jo lähtenyt. UK on lähtenyt kokonaan irti Euroopasta. Okei, eli tämä aiheuttaa sitä, että kun tapahtuu jotain, niin tämä veri ei pysty tukkeutumaan. Eli kun tulee haava, niin se aiheuttaa sen, että se ei
paikkaannu. Esim. Aleksanteri Suurellahan oli käsittääkseni tällainen ongelma, että jos tuli joku pieni haava käteen, niin se ei tyrehtynyt ollenkaan. Ja se voi olla todella vaarallista, että se tyrehdyttäminen oli todella hankalaa. Enemmän tartuntoja kuin HIV:llä. Muistakaa käyttää suojausta ja sinne päin. Katsotaan, mitä täällä nyt tapahtuu oireissa. Herran jestas, voit siellä lopettaa hetkeksi. Tää rupes aiheuttaa ihmisille sisäistä verenvuotoa ja äkkikuolemia. Ei vielä. Siis... Ja nyt ihmiset on löytänyt mun taudin. Kiina alkaa työskennellä lääkkeen kanssa. Ja onneksi, siis miten tää eroaa nyt koronassa? Siis korona löydettiin... välittömästi. Että tässä vaiheessa, missä me mennään, niin tähän on jo todella pitkällä pidemmällä. Ja nyt tulee systejä, eli semmosia paiseita. Au. No ei niitä kauheasti näytä kuitenkaan, että... Tällä hetkellä haittaavan tää mun toiminta. Hidastetaan lääkkeen valmistusta ihan mielellään. Otetaan lämpö- ja kylmäresistanssia. Oliko täällä jossain vielä? Ei tänne. Hyönteiset. Siitä noin. Mun täytyy siis... tässä pitää vähän tarkemmin miettiä, mitä tekee. Ja pahoinvointi tuli nyt seuraavana. Tässä peliversiossa pitää miettiä paljon tarkemmin sitä, mitä tekee, koska mien saa pisteitä missään vaiheessa takaisin. Ja lääke valmistuu... 30 vuodessa. Oksentelua. Ei kauhean mukavaa, me veikkaat. Sen takia, no joo, no nopeutu 1 vuodella. Tutkimus. Kiina sulkee lentokentät. Jos me ei päästä näihin 2 valtioon, niin meille tulee siitä ongelmia. Ja sitä varten meidän täytyy ottaa vesi. Vesi 2. Itse asiassa välittömästi tuohon perään, että me päästään veneillä mahdollisimman nopeasti noihin pariin muuhun maahan. Kasvaimia. Ensimmäinen kuolema Koreassa. Ja nyt tästä tuli tappava tauti. Ja kuten huomaatte, missä on aika paljon pisteitä. Otetaan tuosta tuo veri. Hidastetaan lääkkeen tuotantoa, kiitos. Okei, me päästiin tänne. Mahtavaa. Isomnia, eli ihmiset väsyy ja työskentely ja kaikki muu hankaloituu suuresti tai huomattavasti. Yskiminen mutatoitu, eli se lisää vaan taudin leviämistä. Morokko, ainut maa tässä, tämä valtio. Ainut maa, jossa ei ole kauheasti mitään. Ja Kanada lähti tutkimaan lääkettä. Ja nyt täytyy hidastaa lääkettä. Ja nyt tulee taas tää, ihmiset aivastelee ja oksentelee, ne aivastaa ja oksentaa samalla, niin se oksennus vaan lentää kauhean pitkälle ällöä. Mut joo, uskokaa tai älkää, minä aikoinaan käytin tätä. Joo, eli ihmisiä kuolee nopeammin kuin mitä, ja rutta on tappanut enemmän kuin rutto. Ja joo, porukka alkaa... Oikeesti tappelee tätä vastaan 25%. Heti kun se menee 50%, herran jestas, mulla on pisteitä. Otetaan tästä nämä 2. Ja no tehdään tästä vaan hullu, että se itsestään tekee kauheasti asioita. Geneettinen risufolu 1 tuosta. No itse asiassa kauheasti varma, että... Ja tuosta otetaan ripuli. Minä on varma, että mitä kaikkea tuo tekee. Minä on kuullut, että tuossa on semmoinen ups-symptom-kombo, joka tarkoittaa siis sitä, että ihmiset aivastaa ja kakkaa housuunsa näin sanotusti samaan aikaan. Ihmiset alkaa saada kohtauksia. Missään ei ole enää tervettä. Tämä menee muuten pelottavan nopeasti läpi. Hidastetaan vähän vauhtia. Mikä? Mulle tuli joku
Pulmary Odea. Okei. Hengitystiet alkaa romahdella porukalta. Ei mikään kovin herkku varmastikaan. Ja nyt siitä tuli toinen versio. Fibrosis. Ja keuhkot arpeentuu. Vähän... Tiedättekö, hieman on pelottavaa. USA alkaa rikkoutua. Joo, siis tää on mennyt todella nopeasti läpi. Katsotaas nyt hetki hieman näitä valtioita läpi. Maailma on ihan kokonaan siis poiminnassa ja siis niinku... Joo. Joo, tää on vähän... Vähän huolestuttavaa itse asiassa, miten nopeasti tää tapahtuu. Yleensä meillä on viruksissa kauheasti ongelmia. Otetaan täältä nyt. Käytetään näitä pisteitä kerran, niitä on. Me veikkaan, että mun ei tarvii noihin kiinnittää huomiota. Otetaan tuosta tuo geneettinen hardennus, että lääke menee taaksepäin. Missä on terveitä ihmisiä? Maailmassa on 0 tervettä ihmistä. Joo, nyt ei ole enää terveitä ihmisiä maailmassa. Joo, no... Tää tapahtuu aika nopeasti, täytyy myöntää. Siis yllättävän nopeasti. Me nyt toivot näin saa tätä lääkettä valmiiksi. 21 pitäisi olla valmis. Loppuvuodesta. 50%. Nyt vähän kuumottaa itse asiassa. Mikä näistä nostaa eniten kuolevaisuutta? Tuo. Yritetään nyt saada porukka tippuu oikeasti kunnolla. Halvaantuminen. Porukka alkaa halvaantua. Ei varmaan sekään kauhean kivaa ole, missä se täällä itse asiassa on. Joo, halvaantuminen. Jos täältä tulee seuraavana totaalinen organ failure ja kooma. Eli ihmiset aiheuttaa tajunnan, niin kuin tajunta alkaa heiketä ja sinne vaan vaipuu koomaan ja aiheuttaa ongelmia ja niin edelleen. Ja siis tätä koomaa on todella hankala käsittääkseni myös parantaa tässä pelissä, joka aiheuttaa sen, että lääke valmistuu todella paljon hitaammin. Ja kaikki on vaan... Balttiset, eli nämä Viro, Latvia ja Liettua, teki silleen, että ne sulki veden, että kukaan ei saanut enää vettä. Tuosta tuli just uutinen. Walking Dead Symptom Combo, eli siis zombi-kombo. Isomnia, eli unettomuus ja anemia, aiheuttaa sen, että aiheuttaa sen, että tiedemiehet on vähän heikompia tämän aiheen kanssa. Mä nyt selitän teille paremmin, kunhan mä löydän täältä. Eli anemia, se, joka aiheuttaa sen, että ihminen saa vähemmän happea, ja isomnia, joka aiheuttaa sen, että ihmisillä on hankaluuksia nukkua, niin nämä kaksi yhdistyi just, ja se aiheutti sen, että ei pysty enää tehdä paljon asioita. Ja kooma. Isketään kooma päälle. Eli porukasta tulee aika nopeasti koomapotilaita, ja täällä ei ole kauheasti porukkaa parantamassa niitä. Ops, symptom combo. Aivastelu ja ripuli aiheuttaa epätoivottuja ongelmia aiheuttaen, tämän tiputtaen tuottavuutta, ja se edes vetää enemmän huomiota tähän duboronaan. Ja sitten paranoia, eli vainoharhaisuutta aiheuttaa tämä tauti. Suomi on vähän sekasi. Me veikkaan, Ukraina on melkein anarkiassa, Turkki sama. Porokossa on edelleen kauheasti sekasuutta. Joo, me viikkaan, että täällä ei ole oikeastaan... Oliko tuossa hetki? Me olevinaan katsoin, että tuossa oli joku silleen, että joo, ei tää vielä mitään kauheasti tee. Yleistä, Sudanissa on yleistä, häirintää tällä hetkellä. Egypti ja kaikki. Ja me veikkaan, että täällä ei varmaan ole kauheasti mitään kovin jännää tapahtumassa. Mutta joo, kuten huomaatte, maailma alkaa pikkuhiljaa tippua tästä meidän hyppysistä.
Australia on tippunut anarkiaan. Eli Australiassa ei enää ole mitään, ne piti rajat auki kuitenkin. Me veikkaa, että tässä vaiheessa ei enää väliä, jos pitää rajat auki tai ei. Otetaan täältä vielä se, että kaikki sun elimet alkaa pettää. Ei varmaan kauhean kiva homma. Ja joo. Tämä oli vähän pelottava itse asiassa nyt, kun me rupeamme miettimään. Täällä ei ole muita lentokenttiä auki. USA piti yhden lentokentän. Ja nyt ne sulki sen. Ukrainan hallitus on kaatunut. Vaikka vähän kaikkialla kaatuu hallitukset tätä vaihetta. Ihmiskunta on rappion partaalla. Kazakstanin hallitus on kaatunut. Täällä vaan tulee kaikki hallitukset kaatuu ja kauheita muutakin vaan. Ja sitten ne tulee, Egypti alkaa polttaa ruumiita. Meinasin sanoa, että Egypti alkaa polttaa Ruotsia. Ihmiset menee shokkiin, käsittääkseni, tällä hetkellä. Mikä shokki se oli itse asiassa? Thermoric shock, several... Joo, eli veri aivoihin ei pääse aiheuttaa joitakin sairastustiloja ja niin edelleen, käsittääkseni. Ja 5 miljoonaa jäljellä, Suomen väkiluku. Nyt mentiin Suomen väkiluvun alle. Vau. Wow. Kuvitelkaa, jos oikeassa elämässä olisi joku virus, joka lähtisi liikkeelle Kiinasta. Duborona on tuhonnut ihmiskunnan. Älkää yhdistäkö minua ja koronaa, siitä tulee vaan huono asia. Oh. Sinne katosi ihmiskunta. Mahtavaa. Virusvoitto. Peli läpi. Tämä on siis tämä yksi kenttä pelistä läpi. Mie en saa enempää tähtiä, koska mie en pelannut mulla vaikeusasteikolla. Mut joo. Todella nopeasti. Siis todella nopeasti. Eli eka lähdettiin Kiinasta liikkeelle. Niin kuin, ja sit se vaan levisi Kiinassa. Siis se räjähti Kiinassa. Sen jälkeen kun se räjähtää, niin se menee kunnolla läpi. Mutta jos joku nyt pelkää siellä, tupu, mitä jos korona tekee näin, niin ottakaa huomioon, että tämä miun tauti tässä pelissä huomattiin vasta kun miljoonia oli sairastunut. Korona on huomattu kun tuhansia, tai no satoja oli sairastunut, että kaikki on kunnossa. Ja sen sijaan, että meillä kestäisi 10 vuotta kehittää lääke, niin kuin tässä pelin alussa oli, niin me ollaan jo nyt maksimiteholla tekemässä lääkettä, että 3 kuukaudessa kaikki kunnossa. Wuhuu! Mutta täytyy vaan varoa, että tämä homma ei mutatoidu. Näin. Ja Isionic Helix-geenityyppinen punkus, eli sieni. Seuraavaksi me pelataan sienellä niin kuin tätä tautipeliä. Mut joo, me veikkaa, että tämä oli tällä kertaa tässä. Jos teillä on tautinimiehdotuksia sienelle, niin kertokaa nimittäin. Me lähdetään pelaamaan sienellä seuraavana. Eli tämmöiset... Joo. Eli tää on sieni ja se ei pysty matkustamaan pitkiä matkoja ilman mitään erikoista yritystä siihen hommaan. Mut joo, ensi jaksossa pelataan tällä. Eka oli bakteeri, sit me otettiin virus ja nyt me otetaan sieni. Eli joo, nähdään ensi videon parissa. Jos te haluatte nähdä muita pelejä, sanokaa, Minecraftia totta kai on tulossa. Ja jos te haluatte nähdä tätä, niin laittakaa niitä nimiehdotuksia sinne alas. Tää sarja tulee jatkumaan. Nähdään ensi videon parissa. Pitäkää mukava päivä. Toivottavasti teillä on ollut mahtava päivä. Niin minulla on ainakin ollut. Näkemiin!